Mä teen sen! Mä pystyn tähän! Älä putoa! Nyt mentiin! Uhuu! Just toi! Muutetaan! Robin! Vastaa mulle! Siis näit sä ton? Mä oikeesti lensin! Huomenna matkaamme etelään, Meksikoon! Kuten tiedätte, kaikki eivät osallistu muuttoon. Mitä? Miksen mä pääse? Et vain ole valmis. Kukaan ei odota multa mitään. Älä yritä olla niin kuin kaikki muut! Mitä toi edes tarkoittaa? Tee se sun tavalla. Monarkit, valmistautukaa lähteen! Pinkertonin uusi perhosparvi lentää tästä läpi. Me syödään ne kaikki! Aika loppuu. Sun täytyy tehdä se. Mitä? Sun pitää lentää. Seikkailua ilmassa. Mitä tapahtui sille seikkailun nälkäiselle tyypille? Wow. Sit mentiin. Noho. Mä onnistuin. Please, anna mun puuttuu perhoseks tyyty. Anna mun olla sun silminä. Kato eteen! Nyt on aika uskoa itseesi. Perhosseikkailu.